Moi. Kuten huomaatte, eduskuntasali on hiljentynyt. Juhannuskin tuli ja meni, mutta minä en kyllä juhannuksena maalle lähtenyt, vaikka meidän maalla on kesyjä hyttysiä. Ne syö kädestä. Mitä asioihin tulee, niin olipa hienoa, kun tänään kerrottiin virallisesti, että suurvaltojen päämiehet Putin ja Trump tapaavat Helsingissä. En tiedä, mitä itse huippukokouksesta jää käteen, mutta Suomen ja Helsingin kannalta niin kyllä katson, että tämä on huomattava tunnustus Suomen ulkopolitiikalle ja sanon suoraan myös Suomen ulkopolitiikan johtajalle eli tasavallan presidentti Sauli Niinistölle, jonka henkilökohtainen panos on ollut keskeisessä roolissa, kun on ylläpidetty huipputason suhteita niin Yhdysvaltain presidenttiin kuin Venäjänkin presidenttiin. Tällä tavoin näkee, että pienenkin maan aktiivinen toiminta, aktiivinen presidentti voi kantaa sitten hedelmää aivan yllättävälläkin tavalla. Tasavallan presidentti Sauli Niinistön lisäksi kaksi muutakin entistä kokoomuksen puheenjohtajaa on viime aikoina ollut esillä. Nimittäin Jyrki Katainen ilmoitti lopettavansa uran politiikassa ja EU:n huipputehtävässä, ja tämä on nostanut tietysti keskusteluun Alexander Stubbin nimen. Nimittäin Euroopan kansanpuolue päättää aikanaan Helsingissä pidettävässä puoluekokouksessa, kuka on Euroopan kansanpuolueen ehdokas komission seuraavaksi puheenjohtajaksi. Jyrki Kataista pidettiin mahdollisena ehdokkaaksi, ja on aivan luonnollista, että nyt keskustellaan Alexander Stubbista. Ottaen huomioon Aleksin kaikkinaisen EU-osaamisen, huikean kielitaidon, aivan uskomattomat verkostot, kaiken kaikkiaan hänen osaamisensa EU-asioissa, hän olisi aivan loistava EU:n seuraava komission puheenjohtaja. Ellei hänestä kuitenkaan tule Euroopan kansanpuolueen kärkiehdokasta, niin hänestä toivottavasti tulee Suomen ehdokas Euroopan unionin seuraavaan komissioon. Kun ottaa huomioon Aleksin kokemuksen ja osaamisen, toivon todellakin, että hän on käytettävissä ja pidän häntä aivan ylivertaisena ehdokkaana Suomen seuraavaksi komission jäseneksi. Kokoomus on Suomen johtava Eurooppa-puolue, kansainvälisyyteen, avoimuuteen suuntautunut puolue, ja siinä mielessäkin olisi luontevaa, että me esittäisimme kokoomuslaista ehdokasta komissioon Jyrki Kataisen jälkeenkin. Ai niin, vihreät piti puoluekokouksen ja asetti hallitukseen menon ehtoja. Kuulemma pitää perua nykyisen hallituksen tekemät koulutussäästöt. Sitä mä vaan ihmettelen, että miksei vihreät vaadi, että perutaan sen edellisen hallituksen, missä vihreätkin oli mukana, sen tekemät koulutussäästöt, koska ne oli suunnilleen saman kokoisia kuin nykyisen hallituksen. Vihreät vois tässä ottaa oppia tästä kirjanpidon kuuluisasta VIVO-periaatteesta, eli worst in, worst out, eli ensin sisään, ensin ulos, ja tältä pohjalta ensin perutaan ne vanhemmat koulutussäästöt. Se on hyvä ehdotus. Moi!